Näistä reservatiiveista ei enää sen enempää tänään. Hyvä Markku! Areenalle, mutta tänään on Bandrock ja kello 20 tietysti iltahan kulkenee komeampaa ja komeampaa keliä, jotenka nyt kun käydään vähän tuolla suosaurassa, sitten käydään vähän huippussa, sen jälkeen otetaan vähän rakastavaa ja rentouttavaa vettä. Suomalaista vettä, kaikkein paras vesihän on täysin kirkas vesi. Ja siihen voi sotkea erilaisia väriaineita, ruskeita, keltaista. Jotkut tykkää punaisesta ja... Joku mun pitää mennä pois! Meidän parempi palkkoja myllystä! Minä menee! Eikö se mennä? Nyt ois! Joo, sinne asti. Joku pois sieltä! Sinä suu kiinni, haluatko sinä rehjun täältä? Sieltä mainosta on helvetin helppo huudella. Hei, teitä on liikaa siellä kentällä. Hyvä Teitä on yksi liikaa. Kirsi! Tuu pois teitä! Okei, minä tuun, hei! Ei kun... Tänne tulee! Lähinnä on näistä ja sitten on tuotu, kännykkäkin on tuotu tänne ja nyt sateen pari. Elikkä tällaiset ihmiset, jotka näitä vailla ovat, niin kysymään täältä, niin eikö ne täältä löydy? Näin. Se on aina niin hieno vuosi on täällä potkupallon tapahtumassa joka vuosi. Kaikki mitä on löydetty on tuotu tänne. Kaikki löytäneet omissa ja... Vaihto Pepe!